Niin, hei ja tervetuloa seuraamaan Helsingin yliopiston tutkijakoulutuksen noin 10 sarja luentoa tänään aiheesta Nuoret naiset ja sota. Sarjahan on tänä vuonna kirjallisuusaiheinen, eli kirjallisuuteen ja yhteiskuntaan liittyvistä kysymyksistä puhutaan. Mä oon Noora Hämäläinen ja mä toimin täällä tutkijana ja toimin sitten myös tässä tänään puheenjohtajana ja puhujina meillä on Katja Kettu, kirjailija, ohjaaja, käsikirjoittaja. Katja Ketun teos Kätilö sai vuoden 2020 ruuden välillä palkinnon. Toinen puhujista tutkija on Tiina Kinnunen, Suomen ja Pohjois-Euroopan historian professori Oulun yliopistosta. Ja hän on tutkinut erityisesti sodan sosiaali- ja kulttuurihistoriaa. Eli nyt molemmat puhujat puhuu noin puolisen tuntia, sen jälkeen ja sitten noin puolisen tuntia keskusteluaikaa. Ole hyvä. Kiitoksia. Niin, kiitoksia, että olette tulleet paikalle. Ja sanokaa sitten, jos mun ääni alkaa hiipua jossain vaiheessa. Pahoittelen, jos jossain vaiheessa ajatukseni katkeaa. Olen tässä pari päivästä tullut Kolumbiasta ja käsilaavista, mutta ehkä me selvitään. Tästä saa välissä esittää kysymyksiä myöskin, jos sellaisia tulee. Puhun jonkun verran tuosta kirjastani Kätilö, koska oletan, että minulla on siksi tänne pyydetty. Sitten hieman ehkä yleisömmin niitä ajatuksia, mitä mulle tulee sekä kotirintaman naisiin liittyvistä tai sen naisiin kohdistuvista odotuksista ja sitten taas naisiin kohdistuvista kohtelusta taas sitten maassa, johon hyökätään tai johon kohdistuu alistustoimenpiteitä. Sinänsä minusta on mielenkiintoista, että minut pyydettiin tänne kiitoksia vain puhumaan aiheesta Nuoret naiset ja sota. Se herätti minusta kahdenlaisia kysymyksiä tai kahdenlaisen kysymyksen. Sen, että olenko minä nuorena naisena kirjoittanut sodasta, mikä on sinänsä ihan relevantti kysymys. Itse en pidä itselleni nuorena. Ehkä nuorehkona tai nuorehkaana. Kiitoksia vain tästä määritelmästä, jos se kohdistuu minuun. Mutta se on sinänsä ihan mielenkiintoinen, koska nyt eletään sellaista aikaa, että Suomesta ollaan käännetty aika, tai suomalainen niin kuin kirjan käännös tai kirjan vienti on päässyt aivan uudenlaiseen nousuun. Ja mä oon tuossa viime syksynä kiertänyt 2,5 kuukautta suunnilleen Euroopassa puhumassa Kätilön käännöksistä ja varsinkin Frankfurtin kirjamessua, joka on siis maailman suurin kirjamessu, jossa Suomi oli fokusmaana. Ja aina kun tämmöinen maa otetaan fokukseksi, niin tietysti etsitään tämmöisiä yhteisiä nimittäviä tekijöitä, että mikä juuri tämän maan kirjallisuuteen liittyy. Ja sillä hyvin voimakkaasti nousi semmoinen ajatus, että suomalaiset naiset, nimenomaan nuoret naiset, kirjoittaisivat sodasta. Ja minulta kysyttiin todella usean kertaan, että miksi näin on. Minulla on hyvin vähäisesti mitään päteviä vastauksia siihen, koska itse näin nuorena naisena, joka olen tässä kirjallisuuskentässä toimijana, niin minulla on hankala nähdä semmoisia suurempia raameja. Tai sitä, että miksi juuri tässä ajassa naiset kirjoittaisivat sodasta. Mutta sen parin kuukauden aikana mulla kyllä heräsi muutamankin laisia ajatuksia suomalaisesta kirjallisuudesta sinänsä. Että voi olla, että me todellakin eletään murroskautta, paitsi että suomalainen kirjallisuus alkaa myös kiinnostaa maailmalla, niin siinä on tapahtunut ehkä jonkinlaisella viiveellä murros, jonka näen osittain johtuvan ainakin meidän yhteiskunnallisesta murroksesta, mutta myöskin sitten maailmanpoliittisesta murroksesta ja neuvostoliiton romahtamisesta. Ja jos ajatellaan niin kirjallisen tutkimusta, niin tällainen aika yksinkertainen kärjistetty väite voidaan esittää, että
suomalaisessa kirjallisuudessa aika pitkälle miehet on kirjoittaneet tällaista epookkikirjallisuutta, historiallista kirjallisuutta, pyrkien tällaiseen niin kuin suurempien linjojen kuvaamiseen, ja naiset on sitten enemmän tällaista niin kuin, romanssista, miten sanotaan, yksilökirjallisuutta, parisuhteisiin liittyvää kirjallisuutta, mutta ikään kuin jopa silloin, kun sain perille valmiiksi, niin sain sellaisia hyvinkin monesti kyselyitä, että miksi, että onko minusta nuorena naisena kirjoittamaan tällaista aiheista, kun taas ehkä mieskirjailijalta, joka myöskään ei ole sotaa kokenut tai läpikäynyt, niin tällaista kysymystä ehkä ei herätä, tai tällainen kysymys ei heräisi. Se, että naiset aikaisemmin ei, tai naiskirjailijat Suomessa ei aikaisemmin ei olisivat kirjoittaneet historiallista romaania, niin se ei ihan pidä paikkaansa. Muun muassa Eeva Joenpelto, nimittävä uran historiallista romaanien kirjoittajana, mutta sanotaanko, että ehkä jonkinlainen sellainen niin polemisuus ja nimenomaan tämmöisen niin kriisi-aikoihin keskittyminen niin näkyy monen naiskirjailijan teoksissa. Ja yksi syy voi myöskin olla siinä, että jonkinlainen arvotyhjiö, joka syntyy Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen. Meillä Suomessa kuitenkin hyvin pitkällä kirjallisuudessa toimi jonkinlainen itsesensuuri. Sellainen sensuuri, joka ei ollut ikään kuin suoraan poliittista eikä suoraan ylhäältä päin ohjailtua, mutta mikä toimi muun muassa, jota media harrasti, ehkä kustannustalot harrastavat. Ja myöskin kirjailijat sitten itse tietysti pyrkivät ikään kuin ohjaamaan omaa kirjoittamistaan niin, että tuli esimerkiksi julkaistuisi. Niin ehkä 2000-luku on tarjonnut sellaisen mahdollisuuden, että ikään kuin on huomattu, että ikään kuin sitä sensuuria tai sitä sensuuritapoja ei ole enää olemassa. Ja myöskin taas sitten niin kuin naiskirjailijoille on tarjoutunut ikään kuin mahdollisuus myöskin näyttäytyä tämmöisenä jonkinlaisena niin kuin kulttuurin tai historian peilaajina. Me itse omassa tuotannossani, oikeastaan Kätilö on ensimmäinen, olen kertonut 3 romaania, 1 novellikokoelman. Kätilö, romaani, joka ilmestyi 2011, on ensimmäinen selkeästi historiallinen romaani, joka tosin ei käsittele nuoria naisia sodassa, mutta se käsittelee kylläkin sotaa sekä naisia, lapsia, sotavankeja. Niitä, joita perinteisessä sotakirjallisuudessa ehkä niin perinpohjaisesti ei ole käsitelty. Ja on hyvin mielenkiintoista, että samaan aikaan kun kirjoitin tätä Kätilöä, joka siis sijoittuu toisen maailmansodan loppuun, Pelvoksena 1944 sekä Lapin sodan alkuun, niin ilmestyi Virpi Suutarin Auf Wiedersehen Finland, niin dokumentti, jonka tuossa katsoin tätä luentoa varten, kuten myös katsoin Mari Soppelan Kuka piru pimeässä näkee, joka käsittelee osittain tätä samaa aihetta, eli saksalaisten ja suomalaisten suhteita, tai suomalaisnaisten ja saksalaisten suhteita toisessa maailmansodassa ja nimenomaan niitä jälkimaininkeja, sekä katsoin myös Eila Kivihalmeen Tuntematon emäntä. Ja näissä kaikissa dokumenteissa oikeastaan mielenkiintoista oli nimenomaan se, millä tavalla minkälaisia odotuksia ja minkälaisia nimenomaan seksuaalisia odotuksia, seksuaalisen niin kuin tavallaan kontrollin odotuksia sota-aikana kohdistuu naisiin. Ja mä näkisin sen ehkä, tai siis näinkin sen hyvin kaksijakoisena, elikkä kotirintamalla naiselta vaaditaan hyvinkin tällaista korkeaa moraalia. Naisen seksuaalista tahotaan kontrolloida hyvin voimakkaasti. Ja tässä toisen maailmansodan aikaan tilanne oli hyvin mielenkiintoinen. Itse asiassa se ei ollut ensimmäinen kerta, kun naiset oli sodassa aktiivisena toimijana. Mutta jo ensimmäisessä maailmansodassa naiset oli ottaneet ikään kuin uuden roolin sodassa. Ja se johtuu osittain myöskin niin kuin teollisuudesta. Ja kun miehet lähtivät sotaan, niin naisille avautui valtava määrä työpaikkoja esimerkiksi tehtaissa.
ikään kuin naiset ottivat sellaisen aktiivisen roolin, kodin ulkopuolisen roolin, jota sitten sodan jälkeen yritettiin palauttaa. Ja näin myöskin toisen maailmansodan jälkeen ensimmäistä kertaa nähtiin myöskin, että naiset toimivat rintamilla. Esimerkiksi mun isoäitini, joka tosin ei päässyt luottajärjestöön, koska hän oli vasemmistolaista suvusta, mutta värväytyi kuitenkin sitten vapaaehtoiseksi ja toimi Kannaksella kanttiinissa ja ilmeisesti myöskin tosiaan sotilassisarana ja hyvin nuorana oli siellä tällä miesten ympäröimänä. Ja sodan jälkeen, jolloin historiaa kirjoitettiin uudelleen, niin näkisin, että näihin lottiin kohdistuva tällainen, no sanotaanko, että tämmöinen seksuaalinen kuin kurinpito, tuollaiset toimenpiteet, eli lottia mustamaalattiin moraalittomiksi heidän niin kuin tämmöinen seksuaali itsekontrollinsa kyseenalaistettiin, niin liittyy paitsi tietysti tämmöinen valkopesuun, mikä liittyy Suomen toisen maailmansodan aikaisiin kommervenkkeihin saksalaisten kanssa, niin myöskin ihan tällaisen niin kuin, ikään kuin kurinpalautukseen ja sellaisen ikään kuin isän kontrollin tai patriarkaisen kontrollin palautukseen. Mutta jos puhutaan tästä kätilön tilanteesta, ehkä tilanne oli se, että Suomi oli saksalaisten miehittämä tai toisen maailmansodan loppuun asti ennen Lapin sotaa. Siinä oli 200 000 saksalaista sotilasta. Kaikki naiset oli, miehet olivat rintamalla ja sitten nämä saksalaiset oli sijoitettu aika paljon, ei pelkästään rintamalle, vaan siis yliin. Ja siellä oli paljon tekemistä suomalaisten naisten kanssa. Ja eipä ihme, että siellä kaikenlaisia suhteita syntyi. Sitä ei suinkaan katsottu hyvällä asenteilijoista huolimatta. Suomessa käytiin niin kuin hyvin vahvaa propagandaa, jossa niin kuin nimenomaan naisia kehotettiin olemaan ryhtymättä suhteisiin saksalaisten kanssa, mutta näitä suhteita myöskin syntyi. Itse asiassa ei niin paljon kuin voisi kuulla, koska ilmeisesti vain 800 näistä suhteista syntynyttä lasta on rekisteröity, mutta esimerkiksi Norjassa niitä oli 11 000. Tämä taas saattaa johtua siitä, että nämä naiset eivät tietenkään mielellään näistä lapsista puhuneet, tai sitten myöskin erilaiset raskauden keskeytys ja abortit olivat silloin myöskin yleisiä. Mutta miten naisia kohdeltiin silloin sodan aikaan ja varsinkin sodan jälkeen? Nämä kaikki kolme dokumenttia, Eila Kivihelmen Muutamaton emäntä, joka Pirun pimeässä näkee, ja Offides and Finland kertoo nimenomaan siitä välillisesti, että kuinka naiset nimenomaan sodan jälkeen joutuvat kärsimään siitä omasta niin kuin, seksuaalisesta käyttäytymisestään tai ihan kuin joutuvat tällaiseen jonkinlaiseen, no siis jonkinlaiseen todistustaakkaan omasta tuota, käytöksestään ja näitä naisia, jotka lähti saksalaisten upseerien mukaan tai saksalaisten sotilaiden mukaan, niin heitä sitten vietiin Hangon internointileirille ja syytettiin muun muassa vakoilusta ja isänmaan petturuudesta. Mikä sitten nämä naiset sodassa aihe on hyvin mielenkiintoinen, että jos mietitään, miten vahvasti niin kotirintaman naisia kontrolloidaan, mitä on tapahtunut jokaisessa maassa, ja toisen maailmansodan jälkeen se tapahtui jokaisessa maassa, jossa saksalaiset olivat olleet, muun muassa Ranskassa, jossa tilastojen mukaan noin 200 000 lasta syntyi näiden saksalaisten ja ranskalaisten välisistä liitoista, niin näitä naisia kohdeltiin hyvin, hyvin ankarasti, ja kaikki tietävät noita tarinoita tai huhuja tämmöistä niin päiden ajelusta ja julkisesta häpäisystä, ja vaikka Suomessa tällaista ei tapahtunut mitenkään kauhean järjestelmällisesti, niin hyvin paljon tarinoita on kuitenkin sosiaalista hyljeksimisestä ja sitä niin kuin yhteisön ulkopuolelle sulkemisesta.
mikä niin kuin vastaa aivan, aivan samanlaista rangaistusta. Mutta jännittävää kyllä. Silloin kun taas puhutaan hyökkäyspolitiikasta, niin näyttää, että sodassahan niin kuin mikä voi se vastapuolen moraalin ja nimenomaan naisten seksuaalisen moraalin murtaminen niin on hyväksi havaittu keino alistaa ja hallita. Ja väittäisin, että sitä tapahtuu jokaisessa armeijassa ympäri maailman ja joka paikassa, missä sotia käydään. Eli nainen on aina sodan syttyessä niin hyvin altis erilaisille väkivallalle ja varsinkin seksuaaliselle väkivallalle. Jos mietitään esimerkiksi natsien toimintaa toisen maailmansodan aikaan, mistä olen kirjoittanut myöskin tuossa kätilökirjassa, niin he pitivät yllä tällaista, paitsi tietysti niin kuin järjestelmällistä, järjestelmällisiä joukkoraiskauksia maissa, joihin tunkeutuivat, niin myöskin tällaista prostituutiojärjestelmää leireillä, eli vangeille, jotka toimivat yhteistyössä hallitsijoiden kanssa tai sitten tekivät työnsä muuten hyvin, niin niitä palkittiin tällaisella prostituutiojärjestelmällä, joka tosin ilmeisesti ei koskenut kuitenkaan juutalaisia. Mutta se, että miten Suomi taas on kohdellut naisia maissa, johon on hyökätty, niin siitä minulla on hyvin vähän tietoa, enkä tiedä, onko asiaa tutkittukaan. Muun muassa Sari Näreen toimittamassa Ruma sota-kirjassa tähän viitataan. Ja on myöskin todistusaineistoa, että alueilla, joissa suomalaiset ja saksalaiset olivat, niin myöskin tällaista väkivaltaa ilmeni. Elikkä tulevaisuudessa mua hirveän paljon kiinnostaisi niin jollain tavalla, koska historia kirjoittaa kuitenkin aina voittajaosapuoli, niin tutkimusta siitä, että millä tavalla esimerkiksi saksalaiset ja ranskalaiset, ranskalaiset ja englantilaiset on käyttäytyneet toisen maailmansodan loppupuolella, niin käsittääkseni tällaista tilastotiedettä ei ole. Tosin venäläisten Berliinissä suorittamat joukkoraiskaukset, niin siitä kyllä on. Kun taas sitten usein sotakirjallisuus pyrkii tällaiseen, tai pyrii, mutta se monesti näyttäytyy jollain tavalla niin mustavalkoisena. Ja myöskin se suomalainen sotakirjallisuus on näyttäytynyt. Ja tässä ikään kuin halusin tehdä sellainen, no en tiedä poikkeuksen, mutta kirjoittaessani kätilöstä nimenomaan tuoda esiin sen, että sotatilanteessa huolimatta kansallisuudesta, niin tällainen sotatilanne aina kohdistuu ja alistaa nimenomaan naisia, lapsia ja niitä, jotka eivät pysty itseään puolustamaan. Tähän sitten päätänkin nyt tämän puheenvuoron. Niin siis haluatteko, että istun tässä vaan niin poissa? Ihan miten, niin, että Tiina tuli. Jos mä huudan sun korvaan, niin siihen. Niin, Tiina. Toinen tuon istus kyllä vaan, niin joo, tulla joo, me voidaan sitten lopuksi istua herkeen. Hyvät kuulijat. Ensinnäkin lämmin kiitos kutsusta tänne, että oli oikein hauskaa ja kiitos Katjalle kiinnostavasta esityksestä ja me itse asiassa puhutaan nyt aika paljon samoista asioista ja minä tutkijan näkökulmasta ja sinä kirjailijan, mutta että huomaatte, että näissä on hyvin paljon yhtäläisyyksiä näissä meidän esityksissä. Haluaisin tähän alkuun vielä kommentoida, kun Katja pohti tätä nuoria naisia kirjailijoina ja sodan teemojen äärellä, niin itse hahmotan sen sillä tavalla, että kyllä
kyllä niin kuin ylipäänsä naishistorian nousu varsinaisesti 1980-luvulta alkaen. Ja sitten nyt sanotaan viimeistään 2000-luvulla tällaisen uuden tyyppisen sodan historian tutkimus, niin ovat varmasti niin kuin yhdessä vaikuttaneet tähän, että tämä kiinnostus on tullut. Ja sitten tähän historialliseen romaaniin vaan kommentti, että kyllä jo Fredrika Runeberg kirjoitti historiallisia romaaneja, ja hän itse asiassa on koko historiallinen, pidetään ihan historiallisen romaanin niin kuin yhtenä edelläkävijöistä Suomessa. Et aika kauas saa mennä. Mutta nyt tähän omaan esitykseeni. Todellakin, kun tulin tänne, niin Katja kysyi, tai sanoi, että niin, että sinä olet historioitsija, että sinulla on ehkä tilastoja. Mutta huomaatte, että ei nyt ole tilastoja, että on enemmän tämmöinen pohdiskeleva esitys. Eli kun aloin miettiä, että kuinka käsitellä tätä teemaa nuoret naiset ja sota, niin hahmotin kaksi tällaista pääsuuntaa, jota voisin lähteä seuraamaan. Eli voisin tarkastella sitä, kuinka nuoret naiset ja erityisesti nuoret naiskirjailijat käsittelevät sotaan liittyviä kysymyksiä tänä päivänä. Eli juuri tämä teema, mikä tässä edellisessä esityksessä tuli hyvin esiin. Ja Suomeen liittyen olisi erityisen hedelmällistä analysoida vuoden 1918 sodan sekä vuosien 1939-1945 käsittely. Ja kuten nyt kuulimme, niin viimeistään 2000-luvun alusta alkaen olemme saaneet todistaa, kuinka sotaa käsittelevä kaunokirjallisuus on laajentunut hyvin merkittävällä tavalla. Ja esiin ovat nousseet aiempaa enemmän kotirintamaan, naisiin, lapsiin, sodan arkeen sekä seksuaalisuuteen ja rakkauteen liittyvät teemat. Ja en nyt lähde sit miettimään tätä nuori nainen käsitettä tässä lainkaan, että pohdin sitäkin, että katsoko tilastoja ja pohdin, että kuka on nuori nainen, mutta jätän sen nyt tässä pois, että tämä nuori nainen on nyt hyvin epämääräinen käsite myös tässä mun esityksessä. No, tällaisen sotaa käsittelevän kaunokirjallisuuden tarkastelu ylipäätään ei ole perinteisesti kuulunut historian tutkimuksen piiriin. Ajatus siitä, että historian tutkija hyödyntäisi, saati keskittyisi kaunokirjallisuuteen, oli vielä joitain aikoja sitten varsin vieras ajatus. Mutta tänä päivänä, kun historiakulttuuri ja historian käyttö ovat suosittuja tutkimusteemoja, kaunokirjallisuus on hyvinkin hedelmällinen tutkimusteema. Siis ei pelkästään lähdeaineisto, jota hyödynnetään, vaan ihan tutkitaan sitä, että minkälaista historiakuvaa kaunokirjallisuus voi luoda. Ja siitä, että tämä tosiaan kaunokirjallisuus on hedelmällinen tutkimusteema, niin siitä on esimerkkinä vaikkapa Elina Martikaisen väitöskirja kirjoitettu sotadiskursseja suomalaisessa kaunokirjallisuudessa vuosina 1917-1995. Hän väitteli muutama vuosi sitten Tampereella. No, toinen mahdollinen tapa analysoida nuoret naiset ja sotateemaa on keskittyä sodan aikana eläneiden naisten elämään joko sodan aikana tuotettujen aineistojen tai muisteluaineistojen pohjalta. Eli voidaan kysyä, miten sota koettiin, minkälaisia merkityksiä sille annettiin. Ja tämä lähestymistapa istuu huomattavasti paremmin historian tutkimuksen perinteeseen. Mutta samalla on huomattava, että nämä lähteet, oli ne sitten sodan aikaisia päiväkirjoja, kirjeitä, tai sitten viime vuosikymmeninä tuotettuja muistelmia, haastatteluja ja vastaavia, niin nehän ovat myös kirjailijoiden hyödyntämää aineistoa. Mutta historian tutkimuksen ja historiasta ammentavan kirjallisuuden välillä on tietenkin selviä eroja. Eli tutkijan tehtävänä on analysoida tutkimuskohdettaan asettamalla se mielekkäisiin asiayhteyksiin ja luoda tulkinta, jota voidaan pitää luotettavana. Ja tutkija ei myöskään saa tehdä päätelmiä ilman, että hän pystyy perustelemaan ne lähteillään ja muusta tutkimuksesta löytämillään havainnoilla. Eli toisin sanoen,
Tutkija on rajoitetumpi mahdollisuudessaan kuvitella. Kirjailija voi kuvitella enemmän. Kirjailija on vapaampi. Tutkija voi kuvitella. Me kuvittelemme kaikki. Mutta meidän täytyy jollain tavalla perustella sitten ne päätelmämme lähdeaineistolla tai muulla tutkimuskirjallisuudella. No, omassa esityksessäni tänään keskityn nimenomaan tähän jälkimmäiseen tutkimussuuntaan ja pohdin sodan aikana eläneen nuoren Lotan kohtaloa. Ja tätä tarkastelen osana rakkaustarinaa. Kyse on Tepa-nimisen Lotan ja saksalaisen Marion-nimisen sotilaan rakkaustarinasta. Nimestään huolimatta siis Marion oli mies, mutta hän oli Marion niminen. Ja koska tämä on myös naisen nimi Saksassa. Ja tämän esitykseni perustuu Tepan kuoleman jälkeen Syvärannan Lottamuseon luovutettuun aineistoon. Ja erityisesti Marionin Tepalle kirjoittamiin kirjeisiin, joita olen saanut niin perikunnan luvalla käyttää. Ja Tepan kirjeitä ei ole säilynyt. Ja lisäksi olen hankkinut lisätietoa Tepan veljeä haastattelemalla. Ja käytän nyt näistä henkilöistä vain näitä etunimiä, jolloin heidän niin kuin henkilöllisyytensä jää sitten selkeästi tunnistamatta, että tämä on ihan tutkimuseettinen lähtökohta tässä. Mutta he ovat olleet siis oikeasti eläneitä ihmisiä. No, miksi olen valinnut tämän aiheen? Löysin tämän aineiston vajaa 10 vuotta sitten, kun tein Lotta-aiheesta näyttelyä. Ja siitä lähtien se on askarruttanut mieltäni ja liikuttanut minua. Eli en ole systemaattisesti tätä, olen siis miettinyt ja joissain yhteyksissä ottanut esiin, mutta en ole systemaattisesti kirjoittanut tästä esimerkiksi mitään. Opetuksessa muun muassa olen hyödyntänyt jonkun verran näitä kirjoja. Ja tänään mä haluan, että miksi valitsin tämän aiheen nyt tälle päivälle, niin mä haluan jakaa tämän tarinan teidän kanssanne. Ja samalla pohtia tieteellisen historian kirjoittamisen mahdollisuuksia ja rajoja. Ja mä haluan tällä esitelmälläni muistuttaa siitä, kuinka tunteet, unelmat rakkaudesta ja avioliitosta olivat keskeisiä myös sotaajan nuorille naisille, Lotat mukaan lukien, mutta myös miehille. Ja tämä rakkauden, niin kuin se, että rakkaus oli tärkeä asia nuorten naisten elämässä myös sodan aikana niin tämä, ja Lottienkin elämässä, niin tämä tulee ilmi vaikkapa Irja Virtasen Kenttäharmaita naisia -romaanissa vuodelta 1956, joka perustui Virtasen omakohtaisiin kokemuksiin Lotta-työstä ja Lottana olosta. Hän kirjoitti, siteeraan. Ilmavartiotytöt olivat hyvin nuoria ja sievännäköisiä tyttöjä. Heidän malttamattomat vapaudenkaipuiset jäsenensä nytkyivät alinomaisessa tanssin toivossa ja iskelmät hyrisivät huulilla. Sitaatti päättyy. Haastattelussaan Virtanen totesi, mutta silloin oli sellainen miespula, että me nuoret lottalikat joskus oikein tosissamme itkimme jäävämme vanhoiksi piioiksi, kun kaikki tapetaan. Historian kirjoittamisen rajat tulevat Tepan ja Marianin tarinan yhteydessä vastaan, kun yritän pohtia suhdetta myös Tepan kannalta, mutta ilman hänen kirjoittamiaan kirjeitä. Eli tämä on nyt se ongelma. Historian tutkijana me en voi vaan kuvitella, vaan mun pitää niin kuin pystyä päättelemään niistä lähteistä. Eli toisin sanoen, minulla pitää olla niitä lähteitä. Ja tässä tapauksessa nyt lievä ongelma on se, että niitä Tepan kirjeitä ei ole. Marianin kirjeet ovat kyllä. Mutta minä voin yrittää lukea Tepan tunteita ja ajatuksia niistä Marianin kirjeistä. Ja lisäksi tämä veljen haastattelu antaa joitain viitteitä siitä, kuinka tärkeä suhde Tepalle on. Ja se tosiasia, että hän on säilyttänyt Marianin kirjeet, kertoo myös mielestäni jotain. No, temaattisesti liikun herkällä alueella kahdestakin syystä. Ja nämä tuli esiin hyvin myös tässä Katjan esityksessä. Ensimmäinen miina liittyy Tepan lottuuteen, siis että hän oli Lotta. Lottien yhdistäminen rakkauteen, mikä johtaa ajatukset myös seksuaalisuuteen, on ollut kiistelty aihe.
Sen jälkeen, kun Lotta Svärd oli lakkautettu vuonna 1944, yhdeksi hallitsevaksi Lotta-kuvaksi nousi siveellisen ryhtinsä menettänyt Lotta. Ja tämä kuvahan tuotettiin ennen kaikkea kaunokirjallisuudessa. Teille on Tuntemattoman sotilaan ja Sissiluotantin Lotta-kuva varmasti tuttuja. Ja tämä Lotta-kuva loukkasi järjestön jäseniä ymmärrettävistä syistä erityisen paljon. Ja itse olen tätä niin kuin analysoinut aika paljon ja omassa tutkimuksessanikin näitä sodan jälkeisiä Lotta-kuvia. Ja olen täysin samaa mieltä Katjan kanssa siitä että yksi syy oli tämä naisten tavallaan se, että jollain tavalla tämä naisten aktiivinen toiminta, niin sitä haluttiin niin kyseenalaistaa ja mitätöidä. Ja yksi tapa tehdä se on seksuaalisointi. No, kun sitten Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen Lotta Svärd koki kunnian palautuksen, Lotta-historian vaalijoiden intressissä oli puhdistaa Lotat kaikesta negatiivisesta leimaamisesta. Ja tällöin Lotta-kuva alkoi hallita työteliäisyyden ja siveellisen ryhdin korostus, mikä käy ilmi vaikkapa Lupaus elokuvasta. Toisaalta ei myöskään kiistetty moraalisesti hyväksyttävien romanssien syntyä. Ja tämä Teban ja Marianin suhde asettuu juuri tähän soveliaan rakkauden raamiin. No, toinen ja vielä vaarallisempi miina liittyy Marianin saksalaisuuteen. Eli kuinka puhua saksalaisista tavalla, joka ei leimaa heitä kaikkia natseiksi, mitä he kaikki eivät olleet, mutta joka ei kuitenkaan sorru vähättelemään saksalaisten tekemiä julmuuksia. Ja kuinka puhua Suomen ja Saksan yhteydestä toisen maailmansodan aikana sortumatta ylilyönteihin mihinkään suuntaan? Ja tämä on todella sellainen kysymys, jota olen yrittänyt miettiä, ja tässä tämä on mun mielestä todella monimutkainen ja hankala. Ja kun katsoo Lottien muistitietoaineistoa, niin siellä Lottien yhteistyö saksalaisten kanssa kuvataan hyvinkin naivisti, eikä pohdita sen kytkeytymistä sodan laajempaan kontekstiin. Ei tämä minua myös niin kuin mietityttää, että kun Lotat ovat pohtineet nyt viime vuosikymmeninä hän toimivat, Lotta Svärdhän luovutti osan Lotista niin kuin saksalaisten palvelukseen, niin nämä Lotat ovat muistelleet nyt sitten 1990-luvulta alkaen ja 2000-luvulla ovat muistelleet tätä yhteistyötä, ja mikä oli pääsääntöisesti hyvin positiivista, ja se on niin kuin ihan historiallinen fakta. Mutta se, mikä tässä niin kuin minua on mietityttänyt, on se, että se, sitä ei todellakaan, ei mietitä sitä laajempaa kontekstia. Miksi saksalaiset siellä olivat? Miksi tehtiin yhteistyötä? Voi olla, että olen aivan liian ankara ja vaadin sellaista, jota ei muistelija, että se on liikaa vaadittu muistelijalta, joka rakentaa itselleen sellaista muistelullaan koherenttia elämän tarinaa. Mutta joka tapauksessa tämä on asia, joka on minulle hyvin, hyvin vaikea. No, seuraavaksi esittelen lyhyesti nämä henkilöt, Teban ja Marianin. Teba syntyi vuonna 1919 ja pääsi ylioppilaaksi Kuopion tyttölyseosta. Ja hän oli veljensä kuvailun mukaan hyvin kaunis ja urheilullinen ja haaveili voimistelun opettajan urasta. Isä oli kauppias ja kotihengeltään isänmaallinen. Ja myös Teban sisko liittyi Lottiin. Hitlerin Saksaan perheen isä suhtautui kohtuullisen myönteisesti ja kirjahyllystä löytyi taistelumme teos. Toisaalta isä vierasti saksalaisia, koska oli raittiusmiehiä. Ja hän että saksalaisten ylenpalttinen alkoholi, viinikulttuuri oli sellainen syy, miksi hän ei niin kuin, juuri tämä vierastamisen syy. Voisi ajatella tämän päivän näkökulmasta, että ehkä natsismi, mutta ei, vaan tämä alkoholikulttuuri. Marion oli muutaman vuoden Tepaa vanhempi, Berliinistä kotoisin ollut, vieraista kielistä ja kirjallisuudesta kiinnostunut nuori mies, sotilasarvoltaan luutnantti. Marion ja Tepa tapasivat syksyllä
1941 Itä-Karjalassa, jossa Tepa työskenteli sähköttäjänä. Rakkaus syttyi, vaikka ainakin Marion yritti, ainakin kirjeidensä perusteella, kahlita tunteitaan. Zuerst wollte ich nicht. Die Verbindung zwischen Lotta und deutschen Lanzer hat nach finnischem Standpunkt einen sehr schlechten Beigeschmack. Eli ensin en halunnut. Ja tällainen Lotan ja saksalaisen välinen yhteys oli suomalaisen sillä oli suomalaisen käsityksen mukaan huono sivuma, hän kirjoitti. Pahennusta suomalaisten piirissä eivät aiheuttaneet vain Lottien ja saksalaisten väliset suhteet, vaan ylipäänsä suomalaisnaisten kiinnostus vieraita sotilaita kohtaan. Voidaan puhua suorastaan moraalisesta paniikista, joka purkautui esimerkiksi lehtikirjoittajille. Naiset eivät kirjoittelun mukaan loukaneet vain rintamalla taistelleita miehiä, vaan myös sankarivainajia ja heidän omaisiaan, ja laajasti ottaen häpäisivät koko kansan. Nyt tämän lähdeaineiston puutteessa niin emme tiedä, kuinka Tepa tähän kirjoitteluun suhtautui. Kun Marion ja Tepa joutuivat toisistaan erilleen, he rakensivat suhdetta kirjeitse. Marion oppi nopeasti suomea, ja hän kirjoitti osan kirjeistä kömpelöllä suomella, mutta pääosin saksaksi tyylillisesti hyvin korkeatasoisella saksalla. Marion kirjoitti taajaan. Esimerkiksi kesällä 1942 useamman kirjeen viikossa. Itä-Karjalasta hän siirtyi Lappiin, välillä Saksaan, tulkkikoulutukseen, myös Venäjälle ja Ranskaan. Ja helmikuussa 1944 hän lähti lopullisesti Suomesta. Ja sodan loppuvaiheessa hän oli Italiassa, jossa joutui sotavangiksi. Marianin kirjeistä on luonnollisesti vaikea, lähes mahdoton saada selville hänen sijoituspaikkojaan, mitä hän ei saanut kirjoittaa. Mutta sen sijaan hänen äitinsä kirjeet Tepalle ovat informatiivisempia. Eli tässä näiden Marianin kirjeiden joukossa on myös muutamia Marianin Tepalle lähettämien kirjeiden joukossa on myös muutamia Marianin äidin lähettämiä kirjeitä tälle tulevalle. Niin kuin hän ajatteli tulevalle minijälleen. Marion ja Tepa kihlautuivat helmikuussa 43 ja joulun 43 he viettivät yhdessä. Ja tämän Marionin äidin kirjeestä päätellen hän otti tämän minijäkandidaatin hyvin lämpimästi vastaan. Mutta Tepan veljen mukaan hänen vanhempansa suhtautuivat asiaan sen sijaan varsin pidättyvästi. Ja kuten aiemmin totesin, niin isä kaihersi tämä saksalainen alkoholikulttuuri. Marion vieraili Kuopiossa kihlauksen jälkeen ja veli muistaa hänet kultivoituneena nuorena miehenä. Ilman sotaa Marion ja Tepa eivät olisi toisiaan todennäköisesti löytäneet. Mutta toisaalta sota myös murskasi heidän toiveensa yhteisestä elämästä sodan jälkeen. Avioliitto oli toistuva teema Marianin kirjeessä. Keväällä 1944 hän kirjoitti: "Für mich bist du heute schon das, was einmal sein wird, meine Frau." Eli minulle olet jo tänään se, mikä olet jonain päivänä oleva, eli puolisoni. Vuonna 1946 Marion palasi Italiasta brittien miehitysvöykkeelle Hartz-vuoristoon. Ja Saksassa hän kärsittiin äärimmäisestä puutteesta tässä vaiheessa, ja Tepa lähti Marionille Suomesta säilyttiin. Mutta yhteinen elämä alkoi näyttäytyä täysin mahdottomalta, ja lopulta vuonna 1947 Tepa vastaanotti kirjeen, jossa Marion kirjoitti luopuneensa toivosta. Ich habe nun alle Hoffnung aufgegeben, dass wir irgendwo einmal ein neues Leben anfangen können. Eli olen nyt luopunut kaikesta toivosta, että voisimme joskus aloittaa jossain uuden elämän. Kihlaus siis purettiin ja kirjeenvaihto tyrehtyi muutamaksi lyhyeksi viestiksi. Marion meni naimisiin ja sai tyttären. Hän kuoli vuonna 1964 auto-onnettomuudessa. Tepa ei koskaan avioitunut.
Veljen mukaan perheessä vaiettiin sodan jälkeen Tepan ja Marianin suhteesta, samoin perheen tytärten Lotta-historiasta. Se, että tästä Lotta-historiasta vaiettiin, ei ollut mitään tavatonta, päinvastoin. Se, että Tepa ei avioitunut, voi kertoa useammastakin asiasta. Nuorten miesten vaje vaikeutti tietenkin sopivan puolison löytämistä sodan jälkeen. Ja kuten aiemmin jo mainitsin, niin Tepa säilytti nämä kirjeet. Eli se voi kertoa siitä, että kyse oli hänen elämänsä suuresta rakkaudesta, jota hän ei halunnut korvata vähemmän merkityksellisellä suhteella. Saksalainen toimittaja, jonka kanssa olen tehnyt yhteistyötä Lotta-historian parissa, niin löysi Marianin tyttären. Ja kerroin nimittäin tälle toimittajalle tämän tarinan, ja se kosketti myös häntä, ja Saksaan palattuaan hän lähti sitten tekemään etsintätyötä, ja hän löysi Marianin. Marian itse siis kuoli jo 1964. Ja tytär kertoi, että heidän luonaan oli 1950-luvulla vieraillut suomalainen nainen. Eli se lienee ollut Tepa. Rakkaus Tepaan oli myös rakkautta Suomeen ja Suomen luontoon, kulttuuriin ja suomen kieleen. Marian suorastaan identifioitui Suomeen. Hän kirjoitti syksyllä 1944. Haben wir wirklich das ganze Karelien verloren? Olemmeko me todellakin menettäneet koko Karjalan? Sota murskasi paitsi Tepan ja Marianin suunnitelmat yhteisestä elämästä myös molempien ammatilliset unelmat. Tepa ei voinut toteuttaa haavettaan tulla voimistelun opettajaksi. Merkonomin koulutuksen hankkineena hän työskenteli sihteerin tehtävissä. Marian puolestaan kirjoitti katkerana Tepalle vuonna 1948, kuinka opiskelijasta oli tullut olutravintolan tarjoilija. Historian tutkimuksen ja kirjallisuuden välinen ero on käsittääkseni muun muassa siinä, ettei kirjailija tarvitse puolustella työtään ohjaavia tunteita. Kati voi olla eri mieltä. Koska itse olen tutkija, kiinnostustani tähän sotavuosien rakkaustarinaan on sen sijaan syytä tarkastella kriittisesti. Myös tästä tunteiden näkökulmasta. Olen joutunut kysymään itseltäni, pystynkö ottamaan riittävän etäisyyden, sijoittamaan Tepan ja Marianin tarinan olennaisiin aikalaisyhteyksiinsä ja näiden kautta valaisemaan sitä, vai olenko liiaksi tunteideni vietävänä. Tarina ja erityisesti sen surullinen loppu liikuttavat minua suuresti. Ja lisäksi Marianin kirjeet vievät suorastaan jalataan. Hän kirjoittaa niin kauniisti tunteistaan ja rakkaudestaan Tepaan. Ja näistä kirjeistä välittyy tällaisen niin todellisen ensirakkauden herkkyys. Du bist für mich die Sonne. Ich bin ein Mensch mit einer großen Liebe, die mich reich und fest macht. Eli olet minulle aurinko. Olen ihminen mit einer großen Liebe, jolla on suuri rakkaus. Ja tämä rakkaus tekee minut rikkaaksi ja vahvaksi. Historian tutkimuksen metodologiaa noudattaen minun tulee sijoittaa Tepan ja Marianin tarina olennaisiin aikalaiskonteksteihin, joiden kautta tarina tulee ymmärrettäväksi. Ja tätä analyysiä varten käyttökelpoiselta näyttää mikrohistoriallinen tutkimusote, jossa näennäisesti pienen tapahtuman tai vastaavan kautta, kuten tässä nyt tämmöinen yksi pieni tarina, avataan laajoja historiallisia ilmiöitä ja prosesseja. Ja esikuvana tässä voi toimia esimerkiksi Irma Sulkusen trilogia, jossa kolmen naisen, Liisa Eerikin tyttären, Mandy Granfeltin ja Miina Sillanpään kautta avataan suomalaisen sukupuolijärjestelmän kehitys 1800-luvulta alkaen aina toiseen maailmansotaan asti. Kolmen elämän, naiselämän kautta katsotaan hyvin laajoja kokonaisuuksia. Samalla tavalla niin kuin historian tutkijalle tuntuu luontevalta katsoa tämän pienen rakkaustarinan kautta isoja historiallisia prosesseja. Ja nyt sitten muutamia avaa tätä vähän. Tätä itse kirjeenvaihtoa, tai siis tarkemmin ottaen näitä Marianin kirjeitä, voi tarkastella esimerkkinä sota-ajan kirjeistä ylipäänsä.
Sonja Hagelstam on analysoinut kirjeenvaihdon merkitystä kotirintaman ja rintaman välisen yhteyden rakentamisessa ja ylläpitämisessä. Hänen väitöskirjansa ilmestyi ihan vastikään, ehkä viime vuonna tai toissa vuonna. Marianin ja Tepan tapauksessa kyse ei ollut sotaa edeltävän suhteen ylläpitämisestä, vaan suhde rakennettiin lyhyen tapaamisen jälkeen kirjeissä. Ja tämä Hagelstamin tutkimus valaisee esimerkiksi niitä strategioita, joiden avulla poissa oleva tuotiin omaan ympäristöön ja ylitettiin fyysinen välimatka. Hagelstamin tarjoamin välinein luettuna Marianin kirjeestä paljastuu yleisiä sotajan kirjeille luonteenomaisia piirteitä. Esimerkiksi yhdessä kirjeessään Marian tekee, siis kuvittelee, retken kotiinsa Saksassa Tepan kanssa. Kuvailee tälle oman huoneensa, jossa hän mieluiten lukee Shakespeareta ja opiskelee kieliä. Kirjeitä leimaa myös konfliktien välttäminen ja kiusallisista aiheista vaikeneminen. Ja tämäkin oli hyvin tyypillistä sota- ja kirjeenvaihdolle, jonka tarkoitus oli valaa uskoa. Ja sitten toinen tämmöinen laajempi konteksti tälle tarinalle. Tepan toiminta Lottana asettaa hänet naisten sotaajan toiminnan laajaan kontekstiin. Toisen maailmansodan aikana suomalainen yhteiskunta kävi totaalista sotaa, mikä merkitsi koko yhteiskunnan ja kaikkien yhteiskuntaryhmien valjastamista sodankäynnin palvelukseen, lapsista vanhuksiin. Työvelvoite koski kaikkia 15 vuotta täyttäneitä ja tämä velvoite oli mahdollista täyttää Lottatyöllä. Lottatyön moniulotteisuudesta ja keskeisestä merkityksestä Suomen sotaponnisteluissa niin ei tarvitse tietenkään teille kertoa. Se on tuotu jo toistuvasti esiin. Lotat toimivat armeijaa tukevissa tehtävissä ja toisaalta siviiliväestön avustamisessa. En tiedä, liittyykö Tepa Lottiin talvisodan puhjetessa vai jo ennen sitä. Sotavuosinahan Lottien lukumäärä lähti hyvin nopeaan nousuun niin, että kun järjestö lakkautettiin, niin jäseniä oli noin 240 000. Tepan kotitausta teki liittymisen mitä luontevimmaksi. Ja ylioppilaana hänelle lankesivat tehtävät, joihin vaadittiin hieman niin perusteellisempaa koulutusta. Ja komennukselle lähetettiin nimenomaan nuoret ja naimattomat naiset, Tepan kaltaiset. Lottajärjestö vaati jäsenistöltään kaikinpuolista nuhteettomuutta ja ahkeraa työntekoa. Saksalaiset ihailivat Lottia, joista osa toimi siis heidän palveluksessaan, kuten jo aikaisemmin kerroin. Ja tämä itse asiassa aiheutti Lottasvärd-järjestölle ongelmia, koska he olisivat tarvinneet tämän Lotat oikeastaan niin itse. Mutta Suomen ja Saksan välisen suhteen vuoksi, niin osa näistä, yhteistyön vuoksi, niin osa näistä Lotista luovutettiin saksalaisten palveluksiin. Tämä Lottien organisoitu toiminta herätti saksalaisista kunnioitusta ja toisaalta myös Lottien tämmöinen herttaisuus. Siis se, että he olivat nuoria, ystävällisiä naisia, jotka hoitivat esimerkiksi sairaanhoitajien tehtäviä. Siis se tulee ilmi näistä muisteluaineistosta. Ja näihin tehtäviin valittiin tietenkin nimenomaan niitä, jotka olivat saksan kielen taitoisia. Ja nyt tuun teemaan, joka Katjakin jo edellä käsitteli, siihen, että naisten ruumis otettiin sotavuosina isämaan käyttöön eri tavoin, kaikissa sotaa käyvissä maissa. Ja tämä on nyt tämmöinen kolmas konteksti, jota kautta tätä tarinaa ja tätä suhdetta voi tarkastella. Eli tämän naisruumiin velvollisuus oli tehdä väsymättä työtä ja lisäksi ylläpitää ja symboloida kansakunnan puhtautta ja moraalista voimaa. Ja puhtauden näkökulmasta kaikki avioliiton ulkopuolinen seksuaalinen kanssakäyminen oli tuomittavaa, mutta erityisen tuomittavia olivat siis seksuaaliset kontaktit vieraiden sotilaiden kanssa. Ja erityisen alttiiksi nähtiin tällaiset tepakaltaiset nuoret naiset. Pohjolan Sanomissa linjattiin syyskuussa 1941, jolloin tämä keskustelu ryöpsähti, kun saksalaiset tulivat, sen kiellettiin sitten ehdottomasti hyvin pian. Niin syyskuussa 1941 linjattiin tätä naisten paikkaa kansakunnan puolustusstrategiassa seuraavaan tapaan, siteeraan lehteä.
Suomen naisten asevelvollisuuteen kuuluu sillä paikalla, jossa kunkin vaikutus tulee näkyviin. Puolustautua kaikkia hänen rintamaansa uhkaavia vihollisia vastaan. Koittaa torjua nuorten naisten, Suomen tulevien äitien moraalista selkärankaa uhkaavat tekijät. Vaikka Suomi taisteli jatkosodassa Saksan kanssa, niin tämän ei siis haluttu tarkoittavan niin kutsuttua horisontaalista yhteistyötä. Eli tämä horisontaalinen kollaboraatio oli käsite, jota Ranskassa muun muassa käytettiin. Siis siitä, että ranskalaisnaiset solmivat suhteita miehittäjään. Ja viittasin aiemmin tähän moraaliseen paniikkiin, jonka saksalaissotilaiden ja suomalaisnaisten kanssakäyminen synnytti. Julkisessa keskustelussa annettiin ymmärtää, että suomalaisnaiset olivat paitsi moraalisesti langenneita ja siten isänmaan pettureita, niin myös typeryksiä, jotka eivät ymmärtäneet, mitä vailla sotilaat olivat. Ja avioton lapsi oli hinta, jonka nämä typerykset saivat maksaa. Stefan ja Marianin tarina osoittaa todeksi sen, julkisessa keskustelussakin kyllä esiin tuodun seikan, että suhteiden joukossa oli hyvin vakaviakin tapauksia, joissa päämääränä oli avioliitto. Sehän oli aikakaudelle tyypillinen tapa ilmaista suhteen vakavuutta. Näin pitkälle Tepa ja Marian eivät siis päässeet, vaikka Marian sitä, niin kuin tästä avioliitosta toistuvasti kirjoittikin. Avioituminen edellytti pitkän selvitys- ja lupakierroksen. Et vaikka suomalaiset olivat aseveljiä, niin rodullisesti he eivät olleet saksalaisten silmissä Skandinaavien veroisia. Mutta se, että mä korostan nyt tätä Tepan ja Marianin suhteen vakavuutta, niin se ei tarkoita, että mä niin leimaisin näitä niin sanottuja vähemmän keveitä suhteita. En missään tapauksessa. En ota niihin kantaa. Ja voin jopa esittää sellaisen ajatuksen, että näitä voi tulkita, että naisten toimintaa voi tulkita siten, että he alkoivat niin rohkeasti ottaa uutta tilaa, jonka sodan olosuhteet tarjosivat. Tämähän ei tietenkään ollut siis aikalaisten hyväksyä asia, mutta näin myöhemmin sitä voi tulkita myös siitä näkökulmasta, naisten toimijuutena. Sodan jälkeen saksalaisten kanssa seurustelleet naiset ja mahdolliset lapset saivat häpeäleiman, mutta kuten jo kuulimme, niin Suomessa naisia ei ajatu kaljuksi tai todennäköisesti. Tästähän on huhuja, mutta ei varsinaisia todisteita, kuten tapahtui sitten Saksan miehittämissä maissa. Ja Tepan veljen kertoman mukaan sodan jälkeen perheessä vaiettiin suhteesta. Sitä, suostuiko Tepa häpeää kantamaan, niin emme tiedä. Eli suostuiko hän häpeämään niin kuin tätä kihlaustaan saksalaisen kanssa, niin kuin tavallaan se ilmapiiri niin kuin vaati, niin en osaa sanoa. Emme myöskään tiedä, johtuiko tämä perheen vaikeneminen siitä, että he olisivat jotenkin kokeneet häpeää, joka lankesi Suomen ja Saksan yhteistyön ylle ja joka kanavoitiin sitten tähän naisille langetettuun tuomioon. Vai johtuuko vaikeneminen hienotunteisuudesta kariutunutta suhdetta kohtaan? Sekin voi olla ihan käypä selitys. No nyt lopuksi tuon vielä esiin yhden pointin, jos aika sen sallii. Mä oon itse kiinnostunut elämäkerroista ja on mukana erilaisissa biografiaverkostoissa. Ja näissä tutkimme elämäkertoja ja sitten yritämme myös niitä kirjoittaa. Ja islantilainen kollegani Erla Hulda Halldórsdóttir tutkii varsin tavallisen 1800-luvulla eläneen islantilaisnaisen elämää. Ja hän on siis historioitsija myöskin, tämä Erla Hulda. Ja tämän tyyppisissä tutkimuksissa on tavanomaista hyödyntää mikrohistoriaa. Siis juuri siihen tapaan, kuten olen nyt tässä omassa esityksessäni tuonut esiin. Eli tyypillisesti ajatellaan, että tarkasteltavan naisen elämä on ikään kuin ikkuna tapahtuneisiin laajempiin ilmiöihin. Erla Hulda on kuitenkin pohtinut sitä, eikö yhden tavallisen ihmisen ja nimenomaan naisen elämä kelpaa sellaisenaan elämäkerran aiheeksi, ilman että halutaan esittää mitään laajempaa, vaan kertoa se elämä. Ja itse olen tässä Tepan ja Marianin rakkaustarinan äärellä miettinyt samaa. Ja myös ajatellut sitä, että kirjailijalle ehkä lankeaa suurempi vapaus kuin tutkijalle. Eli se kysymys, mitä olen pohtinut, on se, että pitääkö tämä tarina ikään kuin tukehduttaa hengiltä tarkastelemalla sen kautta ottaa työtä
niin kuin on tehnyt tässä esityksessä. Vieraiden sotilaiden problematiikkaa, jopa Suomen ja Saksan aseveljeyttä. Ja antamalla näille teemoille jopa etusia. Eikä tällä tarinalla sinänsä ole merkitystä, ja että me voidaan niin kuin ikään kuin kertoa se ja luottaa siihen, että se kantaa. Ja jos sille haetaan jotain yleistä kehystä, niin se kertoo ainakin siitä, että mielestäni, että ihmisten kyky rakastaa täysin tuhoutunut sodassa. Ja se oli varmasti yksi toipumisen edellytyksistä sodan jälkeen. Kiitoksia. Muutama asia, joka tuli mieleeni tuosta kommentoida. No ensinnäkin tuli mieleen, että olen tietoinen, että Fredrika Kuhnenberg on tehnyt historiallista romaania, ja hänet nykyään tunnustetaan kyllä historiallisen romaanin uranuhtajana, mutta perinteisissä, jos ajatellaan, niin ei ole tullut tällaiseen kirjalliseen kanoniin. Että ehkä tämä mun ajatus nimenomaan oli se, että se on nyt mies valtaista ja nuorilevaa, että aikaisemmin tulisi hänet enemmänkin pontuistaan. Tuli hirveän mielenkiintoinen. Kiinnitin huomiota nimenomaan siihen sun ajatukseen siitä, että naiset, jotka olivat saksalaisten kanssa tekemisissä, että he eivät niin kuin ikään kuin analysoineet sitä ilmeisesti sodan jälkeen nimenomaan haastatteluissa, että pitivät niin kuin ikään kuin halusivat joko tieten tahtoen tai sitten halusivat antaa kuvan, että he ovat täysin niin ideologioittomasti tai niin kuin, että vailla suurempaa niin kuin suurempia tai suurempaa ymmärrystä siitä niin kuin maailman poliittisesta tilanteesta, niin lähteneet saksalaisten palvelukseen, mutta toi on musta, niin kuin, se itse asiassa mun mielestä se on aika ymmärrettävä, koska sitähän koko Suomessa, niin sehän oli ikään kuin se teema, mikä valittiin, tai se oli se ihan kantava kertomus, mikä valittiin toisen maailmansodan jälkeen, että oltiin saksalaisten aseveljiä, soittiin ikään kuin erillissotaa rinta rinnan, ja vielä kyllä niin kuin peruskoulussakin opetettu hyvin pitkään sitä, että ei mullekaan ollut hyvin pitkälle, oli ikään kuin oivallus, että Suomi, kuinka vahvasti esimerkiksi pohjoinen, koko pohjoinen puolustus ja hyökkäys oli alistettu saksalaisille, ja tämä käy esille paitsi niin kuin naisten kertomuksesta, niin myöskin ihan se oli niin kuin valitseva poliittinen linjaus, mutta myöskin näiden naisten, jotka lähti saksalaisten mukaan ja päätyi Saksaan, niin heidän ikään kuin kertomuksestaan, mikä siis niin kuin kansallisarkistossa on paljon heidän siis kuulustelupöytäkirjojaan, niin tämä seikkailun halu on ollut ikään kuin sellainen ikään kuin viaton seikkailun halu ja ikään kuin tämmöinen joku naivi niin kuin työn perässä seuraaminen, ehkä niin kuin, ehkä jos ne rakkaussuhdekin, mutta että niin kuin hyvin paljon haluttiin niin kuin ikään kuin lakasta pinnan alle se, että ensinnäkin natsisympatiat, mutta myöskin yllättävällä tavalla niin, että jos niin negatiivisia kokemuksia haluttiin vältellä esimerkiksi raiskatuksen joutumista tai että monet näistä naisista lähti siis Pohjois-Norjan kautta päätyi Osloon ja sitten ne päätyivät Saksaan ja sitten tämä niin kuin ikään kuin luottu avioliitto niin ei toteutunutkaan ja heidät ikään kuin jätettiin monesti heitteille, mutta että miksi nämä naiset ei halunnut ikään kuin tätä tuoda esille, niin se varmaan myöskin oli tulkitsen, että se on jonkinlaista ennakointia, tai se on jonkinlaista itsepuolustusta sitä niin kuin, moraalisen tai seksuaalisen niin kuin arvottomuuden jotenkin, miten nyt sen sanoisin, että joka tapauksessa tiedät, että tullessasi Suomeen, että minkälaisen hyljeksinnän kohteeksi joudut, ikään kuin vielä se niin kuin, hylkäminen ja mahdollinen raiskaus, joka olisi lisännyt sitä mahdollisuutta sitten sen lopulliseen jotenkin hylkäämiseen tai poissulkemiseen, ja vaikka tällaisia niin kuin
joukko nöyryytyksiä ei tapahtunut, niin kyllähän selkeästi varsinkin pienissä kyläyhteisöissä niin se on ollut hyvin yleistä. Sitä, joo, kyllä, siis tämä muistin problematiikka kyllä tässä, totta kai se on ihan, ihan selvää, että se vaikuttaa. Enkä nyt mitenkään sitten niin kuin, en niin kuin sano, en niin kuin vaadi tai syyllistä heitä siitä, mutta olen vain pohtinut sitä, kun huomaan, että se on niin kuin kokonaan poissa, että miten se oma tarina voidaan niin kuin ihan irrottaa siitä historiaa, siis siitä laajemmasta. Ja sitten vielä suhteessa siihen, ne on sitten niin kuin mielenkiintoisia nämä kohtaamiset sitten tavallaan, jos tällainen saksalaisten kanssa yhteistyötä tehnyt nainen ja muistel, niin kuin he usein muistelevat sitä hyvin lämmöllä ja ihan varmasti perustellusti, niin kertoo tästä, niin kuin niin kertoo, ja kuulijana on sitten joku vähänkin nuorempi saksalainen, niin siinä on niin kuin todella muistikulttuurien täydellinen törmäys. Siis se on todella, siinä on kaksi maailmaa, jotka eivät kohtaa, jotka eivät ymmärrä toisiaan. Joo, kyllä. Ja se on nimenomaan Saksassa. Olen puhunut paljon kätilöstä ja heille on hyvin vaikeaa niin kuin ymmärtää, että tavallaan Suomen tilanne ja se, että mistä minun kirjani kertoo ikään kuin, onko se saksalais, onhan natsimyönteinen jostain syystä. Ja sitten myöskin se, että vaikka he ovat niin kuin hyvinkin edelleenkin kokevat syyllisyyttä sitä historiasta, niin kuin yleisestä historiasta, mutta heiltä puuttuu ikään kuin se semmoinen, että harvalla on sellaista ikään kuin sen niin kuin sukuhistoriaa, koska suurimmalla osalla kuitenkin on ollut jotain tekemistä natsi-Saksan kanssa. Ikään kuin hirveän harva haluaa myöntää, että he eivät halua tietää, mitä heidän iso edelleen on tapahtunut. Että kun minä näen kuitenkin ihmisen identiteetin ainakin osittain perustumaan siihen, että se ei ole, niin kuin, minä en ole itseni summa, vaan se on historian summa, niin tavallaan sellaisen historian kieltäminen on hirveän, hirveän vahvaa ja siihen liittyy nimenomaan myös tavallaan se, aika helposti semmoinen negatiivinen suhtautuminen tai tämmöinen niin kieltävä ja jopa syyllistävä suhtautuminen, että miksi heidän pitäisi lukea tästä tai miksi tämä. Kyllä sitä paljon niin kuin, myös yksityisellä tasolla Saksassa on käsitelty. On ja julkisuudessa nimenomaan. On sellaisia totta. Mutta nämä on vaikeita kysymyksiä juuri sitten tämä suomalaisen ja saksalaisen tason kohtaaminen. Muistan, kun kollegani Marianne Junila, joka teki väitöskirjaa saksalaisten sotilaiden ja suomalaisen siviiliväestön kohtaamisesta Lapissa, niin hän on todella vaikeaa, hän väitteli 2000, että hän oli todella vaikeaa selittää saksalaisille kollegoille sitä, että ne saattoivat olla hyviä ne suhteet. Ja että kaikki saksalaiset eivät olleet niin kuin hirviöitä. Tämä tarina niin kuin tuo esimerkiksi tämä nuori mies, niin kuin miettii, että saako sitä kertoa? Saako sitä kertoa, koska se ei sovi siihen, niin kuin, siihen kokonaiskuvaan ja siihen, niin kuin siihen tavallaan siihen ihan siihen täysin perusteltuun muistikulttuuriin, joka vallitsee Euroopassa, jossa niin kuin keskiössä on tämä kärsimys ja saksalaisten tekemät julmuudet. Sitten että mitä järkeä on tuoda sitten joku tämmöinen tarina, joka ei ymmärrätte tämän, siis että tämä on niin tämä dilemma tässä tietyllä tavalla. Niin. Voisi oikeastaan avata? Joo, varmasti jos sinusta on. Tässä oli puheenvuoro. Kiitos, oli tosi hyviä avustuksia ja esityksiä, esitelmiä. Mun mielestä toi historian kehyksiin laittaminen siihen kirjoihin, niin se on ehdottoman välttämätöntä siinä, koska me ollaan nyt tänä päivänä niin kaukana niistä ajoista, että jos ei sitä vähän selitetä aina, niin me ei sitä ymmärretä. Että kun mä ajattelen vaan sitä, että kun 60-luvulla oli kova vasemmistolainen opiskelijaliike, ja sitten kun ihmiset rupesi muuttumaan, niin ne rupesi kieltämään sitä menneisyyttä tai rupesi uudelleen ajattelemaan. Niin mun mielestä se on ihan piinatseja siihen verrattuna, mitä 40-luvun ihmiset joutu kääntämään takkiaan. Se oli valtiollinen pakko tietysti, kun sanottiin, kun liittoutuneiden valvontakomissio sanoi, että
nämä järjestöt on kielletty ja tämä ajatus on kielletty, niin se on jotain, se on jotain aivan infernaalista, että kun mä oon nyt lukenut esimerkiksi niin tuota Rukin vuosikirjoja, niin taikka upseerin UK:n vuosikirjoja sodan ajalta, niin kun siellä kehutaan, miten Hitler kulkee voitosta voittoon ja sen ajatukset on todella hienoja ja me tuemme niitä ja me teemme tätä Suur-Suomea. Ja siellä kerrotaan monta sivua, joku kokelas kertoo, miten Espanjassa Franco on todella loistava ja kansan niin kuin, ajaa pelkästään kansan etua. Ja tuota, mennä siitä sitten ihan ja siis tämä oli se, joka oli nuorten upseerien ajatusmaailma, niin siitä pakottaa itsensä 5 vuodessa kääntämään totaalisesti kelkkansa. Niin se on kova trauma ollut niille ihmisille. Et mä sanoin, että sitä voi jopa verrata niin kuin tuota sisällissodan jälkeiseen traumaan. Ja sen takia näistä niin kuin on hyvä kirjoittaa. Ja sitten myös tämä on vallan ihastuttava tämä teema, että nuori nainen ja sota, niin mä tulkitsen sen, että sillä tarkoitetaan sotaa käymätöntä naista. Siis sillä tavalla, että miten nuori nainen kirjoittaa sodasta, niin kun ei ole se kokemus, niin on teoreettinen mahdollisuus objektiivisuutta. Niin. Tässä voisin mainita, kun pohdiskelin tätä nuoret naisista, niin tässä kollegani Laura Lindstedt ehdotti, että tässä jo nuori pois siitä, puhutaan vaan naisista ja sodasta, mikä oli ihan hyvä ajatus. Niin, tuosta kirjailijan vapaudesta minulla on todellakin samaa mieltä tietysti, että tietynlaisia vapauksia on, mutta toki se taustatyömäärä täytyy kuitenkin, tai siis taustatyömäärä jollain tavalla on myöskin valtava se, että mulla ei ole vastuuta niin lähteistä tai niin kuin, tietyllä tavalla kyllä molemmatkin niin haluaa tietää, mikä tässä kätilö, kuka tämä kätilö nyt oli ja niin kuin, eikö häntä nyt sitten ollutkaan olemassa ja niin kuin, miten me tähän voimme uskoa, että no ehkä me voimme, tai siis sehän on nimenomaan fiktion se taika. Että täytyy kuitenkin pitää mielessä, että se olisi voinut tapahtua. Tai että vaikka esimerkiksi kerron tästä Kitokka-leiristä, joka on olemassa ollut leiri, mutta josta meillä ei ole tässä kätilössä, josta meillä on sen verran tietoa, että se on nykyisen Neuvostoliiton alueella ja 60 ruumista siellä on löytynyt, eikä jonkinlainen joukkomurha on tapahtunut, mutta että esimerkiksi emme tiedä, että onko siellä ollut tällaista prostituutio järjestelmää mitä kuvaan, mutta sellainen prostituutio järjestelmä on ollut natsisaksan leireillä, useilla leireillä, eli silloin voin sijoittaa sen tänne. Että tämä on ihan kuin, että nämä ovat ikään kuin ne raami. Kyllä, ja sen ymmärrän, että se olisi voinut historiallisesti sitten siinä valitettavasti meitä rajata tai tiukemmat säännöt siitä, että mitä voi. Tietenkin voidaan miettiä, että mitä olisi voinut, ja kyllä me mietitään. Joka tapauksessa ero siinä. Lyhyt kommentti vielä. Itse asiassa meillä on nyt useampia puheenvuoroja. Jos annetaan sitten tietää, saisi. Joo, kiitos paljon. Minusta tosi kiva kuulla näitä esityksiä. Minulla on oikeastaan ihan sellainen pieni kysymys Tiinalle tässä kohtaa. Sä mainitsit, että tämä kirjeenvaihto oli syvän aloittamuksessa käytetty. Ja tunnen luottamuksen siis, kun asuin Tuusulassa. Minkälaista arkista teillä sitten siellä on? Tämmöisiä kirjeenvaihtoja, nimenomaan siellä ottamuksessa jotenkin, että onko se historia, että se löytyykin hyvä myös siinä mielessä, vaikka se valmipaikkoina kiva siellä kerroilla. Heillä on hyvin laajat valokuvakokoelmat ja sitten sinne on myös niin kuin, sinne on luovutettu myös erilaista kirjallista aineistoa vaihtelevasti. Siis silloin kun Lotta Svärd-järjestö lakkautettiin, niin silloinhan se aineisto piti luovuttaa niin kuin Helsinkiin. Ja
se aineisto, mikä luovutettiin, osahan piilotettiin, osa tuhottiin, mutta tämmöinen järjestöaineisto, niin se, mikä luovutettiin Helsinkiin, niin sehän meni sitten sota-arkistoon, joka on nykyään kansallisarkistoa. Mutta sitten tosiaan myöhemmin on löytynyt erilaista, kaivettu niistä piiloista erilaista aineistoa, jota on saatu luovuttaa myös syvärantaan. Ja sitten tämmöisiä yksityisiä aineistoja sieltä löytyy myöskin. Jossa on sitten erilaisia, ihan tapauskohtaisesti erilaisia käyttörajoituksia tai vastaavia, mutta joka tapauksessa siellä on myös aineistoa. Ja samoin jonkun verran aineistoa on siellä Seinäjoen Lotte- ja suojeluskuntamuseossa. Kiitos. Pari kysymystä. Jos tuossa otetaan ensin semmoinen metodologinen kysymys. Kun ajatellaan, että kirjallisuuden tutkija ja historian tutkija voi kuitenkin tavallaan tarkastella sitä, että miten pitkillinen kirjallisuus tai kaunokirjallisuus luo historian kuvaa tilanteesta, niin onko siinä oikeastaan sitten mitään, loppujen lopuksi mitään olennaista metodologista eroa tai niin kuin eroa siitä, että ajatellaan tehtyvän historian tutkijan kirjallisuuden tutkijan näkökulmasta tähän kysymykseen. Voiko se tehdä lopulta ihan samaa, tai voiko se olla, mitä ne tekee olla niin kuin, ja toistaan erottamaan. Ja sitten ehkä toinen kysymys liittyy just siihen, että on puhuttu siitä, että varsinkin saksalaisten kohdalla on vaikea ymmärtää sitä, että voi olla myös sellaisia tapauksia, joissa saksalaiset onkin ollut ikään kuin ystävällisiä yhteydessä paikallisen romaanin väestön kanssa. Ja, tietenkin siis kyllä kai se nyt pitäisi olla selvä myös saksalaisille, että saksalaiset eivät ole täällä niin kuin laulettajina, vaan niin kuin tutkimuksilla. Ja sitten toisaalta, niin kuin siihen, miten sitä ihan kerrotaan, niin väistämättä vaikuttaa myös se, että mitä ne oikeasti, mitä ne vaikka tällainen Marjan henkilö, niin mitä se nyt oikeasti teki, että jos olisi tehnyt kovin pahoja asioita vaikkapa siellä tyhjentäväjän toisella puolella, niin kai se olisi niin kuin erilainen tarina kuin se, jos se vaan hoiteli jotakin, niin siihen vaikuttaa niin varmaan kuitenkin ihan ratkaisu se, että mitä ne ihmiset oikeasti teki, jos ei. Toki. Mutta aina välillä tuntuu, että se on niin hallitettu, siis se tavallaan nyanssien näkeminen ei ole aina helppoa. Ja on, niin kuin, on ne sellaiset tietyt hallitsevat hegemoniset tulkintaraamit, joissa se tulkinta tehdään silloin. Ja sitten tietenkin voi miettiä, että mitä merkitystä siitä on kertoa sitä jotain tarinaa tällaista, koska se valtaosa oli kuitenkin jotain muuta. Mutta, joo, siis varmasti kirjallisuuden tutkija ja historiatutkija toimii kutakuinkin samalla tavalla tutkiessaan historiakuvia. Siis, meillä ei niin kuin hirveästi tämän tyyppistä historian puolella, tämän tyyppistä tutkimusta vielä ole tehty ja ei mietitty, niin on kehitetty niitä välineitä, että miten tämmöinen kirjallisuus niin kuin niitä historiakäsityksiä synnyttää. Et en nyt tarkemmin osaa tuon vastata, mutta ei varmaan niin kuin laadullisesti hirveän suhteen. En tuohon tutkimusmetodeihin sen enempää pysty, tai en kommentoi, mutta jos puhutaan, että saksalaiset ylipäänsä tietävät, että he ovat olleet Suomessa, niin kuin hiuttuvallakaan tiedä, niin kuin sivistyneet ihmiset ovat täysin, niin kuin, mitä ihmettä. Että, niin kuin, ja sitten yleensä se on se, että Suomi on ollut valloitettu. Ja sitten kun tulee puhe siitä, että tavallaan odotetaan sitä, tavallaan sitä jonkinlaista alistumista, tai ne ovat henkisesti valmistautuneet siihen, että nyt kuvetaan syyllisyydessä. Ja sitten kun on osa näistä muistuttaa erittäinkin hyvin, että kotisaksalaiset, tai että ollaan saksalaiset ihmiset, jotka nuoret miehet, jotka ovat olleet pitkä aikaa esimerkiksi jossain Torniossa tai Rovaniemellä tai Oulussa, niin ovat solmineet niin tällaisia ihan siis osittain hyötysuhteita, mutta siis niin kuin varmasti kaivanneet myöskin ihan kuin siviilikontakteja. Ja sitä ehkä on nimenomaan Saksassa vaikea selittää, että niin kuin, miten se poikkeaa ikään kuin tämä muisto tästä sota-ajasta aika paljon, mutta tuosta vielä mietin tuosta muistista ja miten ihmiset kertoo, tai mitä ihmiset haluaa paljastaa sota-ajasta, niin
monesti niin kuin, että suomalaisten suhde esimerkiksi niin kuin sotavankeihin, niin kerrotaan semmoisia ikään kuin hyvin sydäntä koskettavia tarinoita, kun suomalaiset olisivat halunneet ruokkia sotavankeja, mutta heidän ei annettu. Ja niin kuin ikään kuin, että nämä suomalaiset näyttäytyvät yleishumaaneina hyvinkin, vaikka tosiasiassa suomalaiset niin innokkaasti metsästivät näitä karanneita sotavankeja saaden niistä sitten palkkion. Mutta mulle tuli mieleen tuossa toi Mari Soppelan Kuka piru pimeässä näkee, joka on semmoinen, joka kertoo kertoo tämmöisen sukutarinan naisesta, joka tai siis hänen pojan tyttärensä alkaa selvittää isoäidinsä suhdetta saksalaiseen upseeriin. Ja se on sinänsä niin kuin mielenkiintoinen, että vaikka tämä nainen on seurannut Saksaan asti raskaan oleva nainen siis, ja synnyttänyt Saksassa pojan, niin hän näyttää sitten sodan jälkeen jostain syystä unohtaneen sekä tämän miehen nimen että ja käyttäneen hänestä niin kuin tällaista peitenimeä, jota mietin, että miksi hän kuitenkin on nähnyt tämän miehen todistettavasti vielä Oslossa. Ja myöhemmin hän on sitten väittänyt myöskin, että hän ei tiedä sen takia, että tämä yhdyntä on pimeässä. Että kuka viru. Mistä kertoo, että myöskin tämän koko dokumentin nimi on, kuka piru pimeässä näkee. Niin mietin, että millä tavalla, että suomalainen hän kertoo varmaan kuvaa aika hyvin, että millä tavalla ihmiset ovat muokanneet sitä historiaa ja millä tavalla se on täytynyt muokata selviytyäkseen. Ja sitten myöskin niin tavallaan se tragedia sitten, että tämä nainen sitten, joka tapauksessa oli ilmeisesti ajautunut suurimpiin mielenterveysongelmiin ja sitten päättänyt päivänsä, että hänelle kuitenkin se tavallaan se stigma oli säilynyt, mutta että yritin niin kuin pohtia mielessä, mitä kaikkea siihen on liittynyt ikään kuin nimenomaan nimenomaan niin isän henkilöllisyyden niin kuin häivyttämiseen. Ja tietysti voi liittyä myöskin se, että hän on ollut niin natsiupseeri tai että hänellä on ollut, että se on sinänsä ollut vaarallista, mutta että puhuttua tästä muistista, niin mielenkiintoista. No, voisin oikeastaan kysyä tähän niin jatkokysymyksen tähän keskusteluun siitä, kun voit ihan siitä yleensä tästä muistelumateriaalin käytöstä ja se, että miten se niin muistelut ei välttämättä sitten kuvastaa esimerkiksi laajempaa yhteyttä ja joka vähän ne kuvastaa. Mä mietin sitä, että varmaan kuitenkin te joudutte molemmat niin kuin erilaisissa tai olette niin kuin kirjailijan näkökulmasta ja tutkijan näkökulmasta eri tavalla käsittelemään sitä ongelmaa, että jos esimerkiksi käyttää muistelumateriaalia niin kuin jonkun kuvan saamiseen, niin miten sitä suojataan, miten sitä käsittelee sillä tavalla, että esimerkiksi sieltä siis jollain tavalla kuitenkin täytyy se niin kuin niiden muistelua, onko ne uskottavia, onko ne etusoitu, onko se vain, että tämä henkilö nyt vaan ajattelee sitä omaa pientä, ehkä se, että ne tärkeät asiat nyt on siinä, tai sitten, että sitä kertakaan on huomannut tällaista niin kuin ideologista, että mikä se on, niin kuin, pystyykö siitä puhumaan siitä niin filtteristä, jonka läpi näitä materiaaleja on katsottava. Tai siis, siis varmaan riippuu, että missä, mille yleisölle tai näin. Et tietenkin siis se muisteluaineisto on aina muistelijalleen totta. Siis siitä muistitietotutkimuksessa lähdetään. Et se on niin muistelijalle totta, eikä meidän tutkijana meillä ei ole mitään oikeutta kiistää tätä. Meidän täytyy vaan niin kuin miettiä, että missä suhteessa se on totta. Ja miettiä sitä, että juuri, että minkälaisessa yhteydessä se on syntynyt ja mitä se kertoo. Mutta tietenkin sitten se, että sitten kun luo niin kuin dialogia siihen muistelijaan, niin nämä on aika monimutkaisia. Muistitiedon analysoiminen, siinä pitää kun ottaa näitä kaikenlaisia aspekteja esiin, niin sitten se voi olla niin kuin hankalaa. Jotenkin tätä prosessia avata sille muistelijalle itselleen, koska hän niin kuin ajattelee, että häntä ei jotenkin todista. Tai että nyt lähdetään retosteluun, kun hän on kertonut, miten se oli. Koska se on heille totta, että ei se aina helppo. Mä otan yhden asian vielä tässä esiin, mikä tuli jo aikaisemmin, mutta mä en tajunnut siinä yhteydessä sanoa. Eli kun pohdin tätä, että kun he muistelevat sitä omaa tarinaansa ja ilman, että sitä tavallaan pohditaan sitten suhteessa niin ikään laajempaan sodan kontekstiin, niin ihan sama on vaikkapa Itä-Karjalan yhteydessä. Siis että siinä kerrotaan,
mä oon jonkun verran näitä Lotta-aineistoja katsonut, niin kerrotaan sitä omaa toimintaa Itä-Karjalassa, mutta ei sitä niinku, tavallaan ei sitä niinku mietitä. Ne muistelijat eivät niinku mieti sitä, että Suomi oli miehittäjä. Ja ylipäänsä niinku, mä oon niinku miettinyt sitä, että kun on lukenut näitä Lotta-muistelmia, niin sodasta ja toiminnasta sodassa, niin välillä niistä niinku tulee ihan sellainen niinku kuva, että niinku he tekivät oman panoksensa ja olivat niinku isänmaallisia. Mut se sota häipyy sieltä. Ja sen välillä tulee sellainen tunne, että ei ole vihollista. Tai he tekevät niinku kovasti työtä isänmaan hyväksi. Mutta sitä vihollista ei niinku olekaan. Nyt mä en tiedä, ymmärrättekö tämän, mutta siis että se sota jotenkin niinku siinä raadollisuudessaan katoaa sieltä. Ja et nousee vaan niinku se todella se oma isänmaallinen työ. Tämä on sellainen, vaan sellainen jotenkin sellainen vaikutelma, mikä on aina välillä noussut esiin. Se on musta aika mielenkiintoista. Sillä lailla mä oon sen verran vanha, että mä muistan lapsuudestani, kun isoäitinen vei minut Miehikkälässä näille leireille, jota silloin kutsuttiin ihan oikeasti leireiksi. Ja sitten myöhemminhän niille on annettu erilaisia nimiä. Ja sekin varmaan riittyy juuri näihin teidän aiheisiin ja näistä muistoista. Koska omat yritykseni olen koittanut kovin paljon tutkia näitä juuri siksi, että lapsena koin sen, kun näin ne piikkilanka-aidan takana olevat lapset ja vanhukset ja mukaan tuodun tällaisen munkin, joka oli tulkkina siellä leirillä. Äitini veljet kaksi, heidän morsiamensa olivat Lottina siellä, siksi tätä isoäitiä ne pidettiin kuin piispaa pappilassa. Ja minä sitten pääsin aina mukaan, niin minulle kaikki mahdolliset herkut, mitä heillä oli tarjota, niin mä muistan kaikki ne. Mutta se kipu on jäänyt, koska se ristiriita, miten sitten puhuttiin näistä, jotka sinne oli, siellä oli monta kymmentä näitä parakkeja, eri leirejä, useampia leirejä. Mutta niistäkin puhutaan hyvin vähän ja ne on jollain lailla, nämä paikalliset on siloteollut ne. Niin siinä on se, juuri se, joka jää usein sitten sanomatta, että isoäiti minut sinne vei ja äitini kun sai tietää, kun olin siellä sotapaossa siellä Miehikkälässä Kuusankoskella oli äiti pienen siskon kanssa, niin äiti oli raivoissaan, että miksi minut oli viety sinne, koska äidin arvomaailma oli toinen kuin isoäidin arvomaailma. Että hän oli pasifisti mieleltään ja hän tiesi, mitä isä oli joutunut kokemaan rintamalla. Niin, nämä on niitä asioita, jotka meitä askarruttaa, joilla on jonkinlainen side, konkreettinenkin side. Ja meitä on aika monta harmaa päätä täällä. Että meillä on joku konkreettinen side. Mä olen tavattoman kiitollinen teille, nuoret tutkijat, että teille on annettu mahdollisuus julkistaa näitä, koska me tarvitaan niitä selvitäksemme nyt, kun me vanhana muistetaan niitä lapsuuden ja nuoruuden kokemuksia. Tämän halusin sanoa kiitokseksi teille. Olen Anne Metsilä. Ensinnäkin tosiasia on se, että sotahan ei ole koskaan ollut, ei ole tällä hetkellä, eikä tule koskaan olemaan oikeutta. Koska sota on saanut aina alkunsa siitä, että joku ihminen, yksi ihminen, joka saa mukaansa muita ihmisiä, tahtoo muiden omaa ja ihan vaan tuhoa. Sen oman joko rikollisen mielenvalintojen tai hulluuden rajattomuuksien perusteella. Sen takia mainitsemani isänmaallisuus on todellisuudessa yhtä kuin mafiarikollisorganisaatio, joka sai alkunsa meidän ajanlaskumme alussa ja jonka jäsenet, me perheenjäsenet, käyvät edelleenkin sotaa kautta koko maailman pyrkiessään omistamaan kaikki ja kaiken. Kyllä on myöskin kysymys. Sotanaiset ja kätilö. Onko ihminen kätilö, naisihminen, joka kätilön älyllisiä tehtäviä, usein työtehtäviä suorittaessaan, murhaa vauvan, silpoo vauvan, tai varastaa vauvan vanhemmiltaan tai äidiltään luovuttaakseen sen mafian herran 24/7 oli armeijaan.
kuten mafialaiset ovat tehneet kätilönä toimiessaan meidän arvostamme lääkärien. Ja toinen myöskin se, että Lottasvät-järjestö on osa mafiajärjestelmää, kuten myöskin natsi-SS. Ja siellä murhataan ihmisiä ja se on rikollista toimintaa. Pidittepä siitä tai ette. Miksi ette kommentoi totuuksia puolueettomasti ja riippumattomasti tarkasteltu? Mä voin tähän lopuksi sanoa, siis historioitsija ei tarkastele menneisyyttä. Siis sellaisena, niin kuin, että me sijoitamme aina tapahtumat aikaan ja paikkaan, ja me emme ajattele, että on joku universaali, joka aina toistuu samana ja joka on ikuinen, ja jossa ei ole niin kuin variaatioita. Jos näin olisi, niin menneisyyttä ei tarvitsisi tutkia, koska mehän jo tietäisimme sen. Me tiedämme sen hyvin pitkälle myöskin jo ihan ihmisten puhumana. Voitaisiin oikeastaan, jos ei ole muita kysymyksiä ja kommentteja, niin haluaisitte vielä sanoa tähän jotain loppuun vai? No, ei, kiitos.